Hyvää iltaa. Suomalainen kulttuuriväki on viime aikoina ollut järkyttyneitä hallituksen uusista kulttuurileikkauksista. Ne ovat herättäneet laajaa huolta taiteilijoiden, muusikoiden ja teatteritekijöiden keskuudessa. Leikkaukset ovat saaneet jopa niin voimakkaita reaktioita, että modernin taiteen ymmärtäminen on tuntunut helpommalta. Itse asiassa moni on huomannut, että hallituksen kulttuuripoliittiset päätökset vaikuttavat olevan juuri se ilmiö, jota on helpompi seurata kuin nykytaiteen suuntauksia. Siirrymme seuraavaksi kulttuuritoimittaja Jouni Juorukellon live-reportaasin pariin. Ole hyvä, Jouni. Käykö se? Käy. Jouni, kuuletko? Kuulen. Vitu kamera. Arvon herra ministeri, miten näyttää tukea kulttuuria juuri tapahtuneiden leikkausten jälkeen? No, me ollaan ajateltu, että kulttuuriväki voisi alkaa, mitä se nyt sanoisi, niin talkoohommiin, että vähän niin kuin ennen vanhaa. Eli meinaatko, että taiteilijat tekisivät töitä ilmaiseksi? No, en mä nyt sanoisi ihan noinkaan, että kyllä me annetaan jotakin, että näkyvyyttä ja ainahan voi turvautua sponsoreihin. Odota hetki. Kotka. Juuri saamani tiedon mukaan kuulin, että kokoomus on pitänyt tykypäivää Kotkan meripäivillä kulttuuriin tarkoitetuilla rahoilla. Mikä on sinun kantasi tähän asiaan? Anteeksi, musta tuntuu, että mulla puhelin soi justiinsa, niin täytyy tähän varmaan Arvon vastata. Ministeri, teille ei soita kukaan. Kyllä tämä nyt vaan soi. Nyt täytyy lähteä. Arvon ministeri! Arvon ministeri, voisitko vastata kysymykseen? Anteeksi, nyt juon vettä. Mutta mitä mieltä ovat itse kulttuurialan ammattilaiset? Otimme yhteyttä taiteilijoihin ja vastauksena saimme seuraavanlaisen kannanoton. Taas ne leikkaa kulttuurista, koska eihän taide muka ole tärkeää. Siis kelatkaa. Ilman taidetta tämä maa olisi harmaa, masentava luola, mut eipä se kiinnosta näitä päättäjiä, kunhan saavat painaa lisää rahaa johonkin turhuuteen. Taiteilijat kituuttaa jo valmiiksi, mutta ei, viedään nekin rippeet ja sanotaan, että pärjätkää. Haistakaa menkää. Ei kaikkea voi mitata rahassa, mutta minkä takia tää on niin vaikea tajuta. Kohta täällä ei oo mitään muuta kuin tyhjää ja sielutonta Tulevaisuus näyttää siis synkältä, mutta ehkä taide löytää uusia muotoja. Ehkä taidemaalarit alkavat käyttää valkoista maalia ja kutsuvat sitä minimalismiksi. Ehkä ensi vuoden Suomen Euroviisukappale on vain pelkkää hiljaisuutta. Tai ehkä meidän kaikkien pitäisi vain myöntää, että tämäkin uutislähetys on performanssitaidetta. Jäämme seuraamaan tilannetta ja toivomme, että hallitus ymmärtää kulttuurin arvon ennen kuin kaikki musiikki muuttuu pelkäksi verovapaan viulun pingutukseksi. Kiitos, että katsoitte. Ensi viikolla selvitämme, miten Suomen koulutusjärjestelmä voi, kun oppikirjat on korvattu Googlen Mikä on imperfekti -hakutuloksilla. Hyvää yötä!